Tervetuloa taas Paska TV:n hohkaavien kakkakekeleiden kiusalliseen tuoksuun ja lohdulliseen lämpöön, rakkaat katsojat. Siitä lähtien, kun Lance päätti tunkea yllättäen kielensä Rebekan kitarisoihin kuutaman valossa, on kanssa malttamattomana odottanut tätä viimeistä iltanuotiokohtaamista. Tällä kertaa siis vuorossa Viivin ja Lancen 24H-treffit sekä viimeinen iltanuotio. Grönä pääsee näillä treffeillä ampumaan kutinsa Viivin naamalle. Osu. No, Viivi täräytti mua tohon olkapäähän, että se ensimmäinen osuma sattui niin perhana paljon, niin me sovittiinkin, että... Tuli maalit naamalle. Lance ja Rebecca pääsevät kokeilemaan vesi jetpackin kanssa lentelyä. Tämä näyttääkin olevan 2-metriselle Lancelle yhtä luontevaa toimintaa kuin spagaati merenneidolle. Tämä on oikeasti ihan kamala paikka, koska täällä unohtaa aika nopeasti tietyllä tavalla sen oman kumppaninsa. Minä olen vesirotta. Lance ja Rebecca ovat ulosantinsa puolesta niin vähäeleisiä, että nämä unelmatreffit välittyvät katsojalle lähinnä samana tunnetilana kuin sanaton taukohetki uuden työntekijän kanssa työpaikan kolkossa kahvihuoneessa. Mitkä fiilikset sulla on tällä hetkellä sitten sun ja Viivin suhteesta? Niin, ei ole kyllä kovin hyvä fiilis siitä. Viivin ja Grönän puolella meininki on aavistuksen rennompaa. Tänään voitais kyllä panna. Siis se on tullut mulle läheisyyden kaipuu täällä yllätyksenä, että nyt sitten kun on hakeutunut Grönän veren nukkuussa muuta, niin se on vaan tuntunut yksinkertaisesti hyvältä. Sulla on vähän siellä tavalla yhdessä. Musta tuntuu, että sun päältä ei pääse kuin helposti oikein. Sä oot kyllä. En tiedä kummasta päästä Lance tässä puhuu, mutta hieman yllättäen Rebeccan ja Lancen välillä ei tapahdu mitään sen kummempaa edes yön pimeydessä. Me hommattiin Lancen kanssa yhteinen pornokäyttäjä. Se oli mun romanttisin teko. Se oli meidän yhteinen. Sitten me linkattiin videoita. Se on mun käsitys romantiikasta. En tiedä, onko romantiikka nyt ihan oikea termi, kun puhutaan yhteisen runkkutilin luomisesta, mutta jos on, tunnen monta romantiikan eksperttiä. Myös Viivin ja Grönän nukkumaanmenon yhteydessä ei kai suoranaisesti läpsytellä menemään, mutta jonkinnäköistä epämääräistä suhinaa siellä on meneillään. 24:llä niin ei ilmeisesti sit pystynyt vastustamaan kiusausta. Joka päättyy tähän hämmentävään keskusteluun suihkun puolella. Vaikka Lance toki aloitti tämän saarella nuoleskelun, on Viivi seurannut omilla tekemisillään hyvin perästä, joten tässä kohtaa heillä on aika lailla puntit tasan ainakin tekemisten suhteen. Näin loppumetreillä alkavatkin kulissit myös kaatua Grönän sekä Rebeccan myöntäessä, että heillä ei ole minkäänlaista mielenkiintoa treffikumppaneihinsa. Kyllähän se olisi tosi outoa, jos sitten vaikka pyytäisi Lance siellä Suomessa treffeille, että en mä kyllä lähtis, että... Se oli vaan semmoista läheisyyden kaipuuta. Todellinen juonenkäänne iskikin vasta Ekstran puolella, jossa selvisi, että juuri Grönällä ja Rebeccalla oli jonkinnäköinen romanssi, kun Suomeen päästiin. Reissusta lähettiin, niin sieltä sinkkunaisten joukosta sitten pompahti silmiin eteen Rebecca ja sydän jätti lyönnin välistä ja sit se oli menoa, että... Absurdia. Vielä pari kappaletta kiusallisia haleja ennen kuin siirrymme Lancen ja Viivin viimeisen iltanuotion pariin. Rebecca ei suinkaan lähde saaralta yksin, vaan varmasti myös massiivisten niskasärkyjen kerran. Iltaa Läns. Iltaa Sami. Vaikka tätä Kurosen tenttausta on yritetty höystää sellaisella musiikilla, joka tekisi kananmunien keitostakin uhkaavaa, on tämä kyllä taas sellainen nollakontentin märkä sukka koko kohtaaminen. Kumpikin osapuoli on antanut olettaa, että tämä parisuhde on palannut täysin karrelle, ja pääsisi mennään viimeisellä iltanuotilla lämmittelemään saastaisia näppejämme tulisen kohtaamisen merkeissä. Suurimmaksi osaksi tämä keskustelu on kuitenkin todella vaisu. Jopa Viivi, kenen olisi olettanut olevan yhtä tulta ja tappuraa, taittui kasaan kuin nenäliina, eikä laittanut Lancelle juuri yhtään kampoihin. Kyllähän tämä vielä muuten menettelisi. Mutta kun täällä on niin... Tylsää. Pitäisi edes kerran elämässään nähdä villi ja vapaa maailma. Näin sitä mennään.
Ja sit musta tuntuu välillä, että me ollaan tietselletty myöskin semmosen siviilikuplan. Lance elää elämänsä kuplasta kuplaan kuin Bubble Bobblessaa. Mikä helvetti on siviilikuplaa? Siinä saa olla jo aikalainen kuplakone, jos 2 vuotta eletty kuplassa. Niin. No kun mulla vaan tuli semmonen olo, että sä oot pitu heikko suoraan sanottuna siinä kohtaa. Joo. No olihan mä nyt. Tai... Ja sit kun siinä on vielä se, kun sä oot ennenkin tehnyt sen siellä laivalla, niin mä olin sillä lailla, että miksei tää äijä opi mitään. Ja mä olin sillä lailla, että come on, että sä näit miten paskaksi mä menin silloin. Miksi pitussa sun pitää tehdä se uudestaan? Niin, se on just silleen, että kun täällä oikeesti on niinku ymmärtänyt asioita, mitä ei välttämättä niinku siviilis, koska täällä saa semmoista näkökulmaa juttuihin, mitä ei tuolla muualla ei voi saada. Kyllähän se vieraspillu näin formaatin nimissä ihan eri tavalla houkuttaa. Mut sitten se kolmas video kyllä... Joo, et sillä tasollahan, siis et siitä mä en oo ainakaan siis vihainen tai ketään syyttämässä, että mitä fyysisellä tasolla ollaan tehty. No kun en mäkään siis koska, muutenkaan halua olla tässä. Mun mielestä se on tästä niinku se niinku pienin ongelma oikeesti tällä hetkellä se, että jos joku on jonkunkaan pussailu vähän. Mutta olisit aloittanut sen pettämisen vasta, kun me ollaan erottu, jos sä halusit erota silloin. Mut koet sä, että se on niinku, se suutelu on tässä se suuri juttu vai ei, se, että, koska mun mielestä se ei todellakaan ole. Joo, mutta nyt kun keskusteltiin siitä, niin silloin se oli niinku... Olihan se! Yksi suudelma kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Lance luikertaa kuin kusinen kasten mato ja yrittää kovasti vähätellä tapahtunutta. Mutta kyllä jokainen minkälaista päättelykykyä omaava osa lukea rivien välistä, että tämä on vain omien perseilyjen silottelua. Se kyllä oli pahin kohta videoissa se, kun just kun kaikki muut tietävät, sinä ja myöskin sinä, mutta kaikki muut niin kuin on tehnyt musta jonkun mielipiteen, ketä ei olekin nähnyt mua. No mä olin ihan vitun vihanen sulle. Niin, kyllä. Niin. Ansaitsit sen saatana. Te olette tosi aikuismaisesti, fiksusti ja rakentavasti käynyt siinä keskustelua. Ai hitto, Samikin on vielä täällä. Mut kyllä se mun päällimmäinen fiilis on tällä hetkellä se, että ei me kyllä yhdessä pystytä täältä mitenkään lähtemään parisuhteessa, mutta toimeen tullaan. Mikäs Viivi sun näkemys asiaan on? No, sanotaan, että... Kyllä se sattuu, mutta kyllä mä sen myös ymmärrän. Totuttuun tapaan, koko totuus paljastuu vasta ekstran puolella. No mutta ootteko te yhdessä vai mikä on tilanne? No tässä niin. Nyt. Niin. No, onko Suomi on silleen päättäkään niin, jo helvetti? Niin. Totta kai Viivi on mun ystävä, eikö se niinku muuta? Samoin, siis kyllä me kuulutaan vahvasti niinku toistemme jokapäiväisen elämään. Että... Eli selkeästi he ovat, he eivät, he ehkä olevat tai eivät ole yhdessä. Shokeravinta tässä jaoksessa olikin se, kuinka hyvin tummat hiukset sopivat Rebekalle. Toki hieman turhauttaa, että me vieläkään saaneet vastausta koko kansaa askarruttaneeseen kysymykseen. Miten me tehdään murmelille, hei? Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Santerin ja Even loppuratkaisu selviää, kun tapaamme jälleen ensi... huomenna. Moi. Minä olen Vesirotta.